Moikka! Mä oon Matias ja nyt katsotaan, miten grafiikka-asetukset vaikuttaa FPS:ään eli pelin sulavuuteen. Grafiikka-asetuksilla yksinkertaistetusti voidaan säätää pelikuvan yksityiskohtaisuutta. Tässä on meidän esimerkkipeli Fortnite korkeilla asetuksilla. Ja tältä se näyttää todella matalilla asetuksilla. Tää on tietenkin äärimmäinen esimerkki, mutta kertoo siitä, miten paljon grafiikka-asetukset voi vaikuttaa. Esimerkiksi voit muuttaa resoluutiota, varjojen laatua, tekstuurien terävyyttä, valaistuksen laatua ja niin edelleen. Mitä korkeammat asetukset, sitä paremman näköinen peli on. Mutta sen myötä tietokoneen näytöohjaaja ja prosessori joutuu luomaan enemmän ja monimutkaisempia elementtejä. Jos asetukset on liian korkeat, tietokone ehtii luoda vähemmän ruutuja sekunnissa, joka sitten näkyy vähemmän sulavana pelikuvana tai jopa selkeänä nykimisenä. Tavoitteena on löytää tasapaino silmäkarkin ja FPS:n välillä. Nyt yllätetään ne. Moro! No se meni äkkiä. Toinen. Yrittäkää ees! Hyvä. Osu nyt. Tää rekyyli on ihan kauhea. No onneksi se on heikko jo. Ei ollut tarkoitus tippua. Mutta voitto tuli. Esimerkiksi konsolit pyörittää pelejä yleensä 60 fps, jota tavalliset pelaajat pitää jo mukavana. Tietokoneella voit saada vielä vähän sulavampaa kokemusta, jos sulla on sellainen näyttö, josta voit valita korkea hertsimäärän ja tarpeeksi tehokas pelikone pyörittämään peliä korkeammalla FPS:llä. Kilpailullisessa pelaamisessa FPS:n ja samalla näytön hertsien kasvattamisella voi saada nopeushyötyä noin 150 fps asti. Siitä ylöspäin FPS:n kasvattaminen ei tuo enää selkeätä kilpailullista etua. Kun Fortniteissa laittaa performance-tilan päälle ja 720p-resoluution, niin FPS saadaan nousemaan korkealle hyvin edullisellakin koneella. Ruoho ja varjot katoaa kokonaan ja kaikessa on yksityiskohtia vähemmän, mutta kyllähän sitä pelaa. Kilpapelaajat pelaa usein matalilla asetuksilla, koska niitä kiinnostaa vaan voittaminen. Ne ei kauneudesta välitä. Minä välitän, joten pelaan Full HD High-esiasetuksella. Saan juosta siellä yksityiskohtaisessa maailmassa, ja minun koneella peli pysyy näillä asetuksilla sulavana 60 fps ylävuorolla. Eli asetuksilla on valtava vaikutus pelin sulavuuteen ja yksityiskohtaisuuteen. Sinä valitset, haluatko parhaan kuvanlaadun, senkin uhalla, että peli ei pyöri niin sulavasti, vai haluatko mahdollisimman korkea fps? Vai ehkä jotain siltä väliltä? Nyt on ainakin hyvä paikka. Melkein sain se. No, kyllä se kurkistaa tuolta kohta. Ei näy. Ei vielä. Mä ajotan tuon puu. No niin. Vielä toinen. Sehän pistää takaisin. Katoppa tätä. Toivottavasti sulla on kiva viikko ja me nähdään taas. Moikka!